Moldavia ja tervetuloa jälleen Pallo TV:lle. No morjesta, morjesta ja kiitos, kiitos paljon. Uusi kausi jälleen alkamassa, vielä kun vanhalla tulee perhosia vatsan pohjaa näin startin alla. No aina sitä on innoissaan, kun tosi pelit taas lähtee käyntiin, että on ollut pitkä pre-season, niin kuin aina täällä Suomessa, niin kyllä innoissani. Ei ehkä jännitä, mutta innoissani. Joo, sitten asiaa. KTP putosi viime kauden päätteeksi Veikkausliigasta. Kuin traumaattinen kokemus tuo oli fanaattiselle kotkalaisyleisölle? Varmasti erittäin, erittäin. Ei ehkä se tippuminen, vaan se rämpiminen koko vuoden läpi. Että varmasti vaativa yleisö ja kuka nyt ihan sama missä, niin tuollaisen kauden jälkeen varmaan ollut aikamoinen pettymys niin meille pelaajille ja varmaan kaikille, ketkä oli KTP mukana, mutta se on jo taakse jäänyt elämää uutta kohti. Joo. No mennäänkin sitten luontevasti siihen, että miten se ykköseen valmistautuminen on sujunut. Miten sä luonnehtisit teidän pre-seasonia? Onko se vastannut odotuksianne? On ollut paljon muutoksia edelliseen vuoteen harjoitustavoissa ja ollaan menty todella kovaa ja mun mielestä on ollut hyvä, oppinut itsekin vanhana kehäkettuna paljon uutta ja paino tippunut ja juossut paljon ja varmasti on niin kuin kaikille seuroille Suomessa ja ympäri maailmaa ollut haasteita koronan suhteen, moni pelaaja on käynyt sen läpi ja sellaista hyvä pre-season, mutta varmasti haasteita on ollut niin kuin kaikilla muillakin. Joo. Minkälaisia joukkueita saatte jalkeille tällä kaudella? Siellä on kuitenkin tullut uutta pelaajakin ja niin poispäin. Mikä teidän pelin tai kentän osa-alue on vahvistunut? Vai miten sä luonnehtisit tätä uutta jengiä? No siis saadaan todella hyvä joukkue jalkeille ja kilpailukykyinen porukka. Runko on ollut muutaman vuoden jo yhdessä, että se rungon päälle on ollut hyvä rakentaa, että on tullut paljon uusia pelaajia sisään myös, nuoria pelaajia sisään ja sitten vanha pelaaja Mikakin saatiin ja Mäkelä sisään, että meillä on sellainen nuori mutta kokenut hyvä sekoitus ja tosi kilpailukykyinen joukko kyllä saadaan. Joo, teillä on myös uusi päävalmentaja Jussi Leppälahti, joka tuli teille JIPOsta. Minkälaista futista Leppälahti haluaa nähdä teidän pelaa? No, todella intensiivistä. Juostaan paljon, taistellaan, voitetaan kaksinkamppailuun. Mennään eteenpäin. Mahdollisimman nopeasti maalipaikoille. Jossakin tilanteessa tarkoittaa sitä, että mennään suoraan linjan taakse. Ja maalipaikalla jossain tilanteessa tarkoittaa sitä, että mennään linja kerrallaan. Mahdollisimman nopeasti. Riippuen tietenkin, miten vastustaja siinä meidän edessä on. Eli tuosta saa semmoisen vaikutelman, että olet aika suoraviivaisia tätä nykyään. Mites pallon kanssa muuten? Me emme nyt sano, että me ollaan suoraviivaisia. Meillä on taitavia pelaajia ja halutaan tietenkin käyttää pelaajien vahvuuksia. Niin ei nyt pelkästään linjan taakse mennä, mutta niin kuin kaikki joukkueet varmaan ympäri maailmaa pois lukien. Ei, kaikki joukkueet ympäri maailmaa, että jos sä yhdellä syötöllä pääset yksin läpi, niin sen sä käytät. Joo. No tarvitseeko KTPn tavoitetta edes kysyä, että voiko se olla mikään muu kuin paluu takaisin Veikkausliigaan? Meidän tavoite on joka päivä tehdä töitä mahdollisimman hyvin. Joka päivä ja elää tässä hetkessä ja seuraavassa pelissä. Ja meidän tavoite on olla kauden päätettyä siellä, missä me ansaitaan. Ja se nähdään sitten. No jos mä muotoilen tämän saman vähän toisin, ketkä ovat teidän päävastustajianne tässä sarjassa? No, päävastustajat on varmasti, no pitää sanoa, että TPS on ihan omaa luokkaa, että siellä on sellainen pelaajalista, että ei varmaan kellään tässä sarjassa ole mitään sanomista heitä vastaan. Sitten on Pietarsaaren Jarro, joka on kans nimivahva joukkue ja ollut runko pitkään yhdessä. Et siinä on kaksi sellaista ylivoimasta joukkuetta tässä sarjassa.
Sitten siinä tulee Gnistanit ja ketäs muuta, KPV, ison budjetin joukkue, vaikka lähitie lähti menee, mikä sen nimi olikaan. Sanotaan, että siinä on 4 joukkueet, jotka on meidän edellä ja me yritetään saada niitä kiinni. Joo, mä timaan sulta vielä sen verran tähän loppuun. Että on paineet kaikille muille sinne. Meillä ei ole mitään musta hevonen KTP. Mä tähän loppuun timaan vielä sulta semmoisen, että minkälainen kauden pitää olla, jotta David Romadigae on tyytyväinen, tai siis pelaa hyvän kauden, että mikä se hyvän ja erittäin hyvän kauden välinen ero on? Henkilökohtaisella tasolla on pysyä ehjänä ja auttaa joukkuetta mahdollisimman hyvin, on se sitten katsomossa penkillä tai kentällä. Et pysyy ehjänä ja antaa mitä on annettavaa, ja uskon, että on vielä annettavaa paljonkin. Ja itse olen tyytyväinen, jos meidän arki ja joka päivä me tehdään töitä yhdessä joukkueena. Ja se toivottavasti päätyy siihen, että ollaan mahdollisimman korkealla sijoituksella ja taistellaan ihan loppuun asti noususta. Kiitos Nove näistä sanoista ja onnea kautta. Kiitos sinne. Kuulemisiin. Joo, moi.